Tiesitkö, että Haarniolla on merkittävä rooli työmaakilpien kehittäjänä jo vuodesta 1969? Olemme tutkineet eri kirjaisinlajien näkyvyyttä ja kilpien kestävyyttä edistäen työmaakilpimarkkinoita. Meille on ominaista varmuus toimituksesta ja laadusta. Ylläpidämme asiakkaan näkyvyyttä tauluissa, työmaa-aidoissa, logotauluissa ja ohjekilvissä. Työmaan ilmeen tulisi myydä kohdettaan, lisätä turvallisuutta sekä asioiden johdettavuutta. Olemmekin tuoneet työmaa-ilmeeseen erilaiset näyttötaulut LCD- ja LED-tekniikoilla. Vaihtuvilla kuvilla ja liikkeillä lisätään huomioarvoa. Näytöt ovat mahdollista jakaa myös useampaan eri osioon. Työmaalla tarvitaan erilaisia opasteita. Tuotevalikoimamme pitää sisällään myös erilaiset rakenneratkaisut sekä huollon, välivarastoinnin ja vuokrauksen. Tämän kaiken saat Haarnio Oyltä.